Moi! Mulla ei ole nyt tullut pitkästä aikaa videoita niin YouTubeen. Mä ajattelin nyt tehdä. Lopeta. Niin. Mä tein tällaisen. Tää on vähän vanha. Mä en keksinyt mitään muuta. Mut niin tää on tää maustehaaste. Mä tiedän, että on ihan vitun vanha. Esinä. Joo. Mut. Ja hetkinen. Joo, mä en tiedä mitä mä sekoon. Juu, mulla on aika vähän tästä maustetta, mä vaatin mitä mä löysin. Tässä on 5 maustetta. Juu. Eka on tää. Hyi vittu. Mene nyt pois. Vittu. Oho. Jas, mä otan ton verran. Hirveetä paskaa. Sitten on tää koriander. Menkää nyt pois. Nyt pois. Aina ottaa todellakaan nyt tää päällä. Hyväk. Joo. Sitten on tää kardemumma vai mikä tää vittu tää nimi oli saatana. Joo, huomasin teos äsken tosta maahan. Hyi vittu. Niin. Mikä vittu tääkin on? Joo. Sitten mä otan inkiväärin. Hyi. Mä otan ihan tälleen pois. Joo. Hyi vittu. Sitten mä otan rosmariina. Sitten mä jäädyn jotain. Nää. Mä jaksan. Juu, siis tässä oli tää maustehaaste kanssa, sit musta pölätään tässä jotain. Tässä samassa videossa.
Fuck. Mä tiedän, mä en jaksa tehdä kameran videoita. Mä teen sen takia puhelimella. Koska en vaan vittu jaksa tehdä kameralla. Mikä vittuu siitä? Nyt. Joo. Mitäkään mä nyt pölyttäisin tästä? En mä tiedä. Ihan sama. Mut mä teen varmaan... Laittakaa kommentteja, mitä video mä voisin tehdä ensi kerralla. Ja mä tiedän, mun ääni on ihan vitun hirveä näissä videoissa. Ja tilatkaa. Please. Mä rupean tekemään näitä videoita enemmänkin nyt. Mutta... Mitäköhän voidaan pölyttää sen? Mitäköhän tää maistuu? Hyi vittu. Joo, niin, mä teen varmaan mun kaverin kanssa ensi kerralla videon. Tai jotain. Koska mun oli vitun tylsää. Vittu! Tätä on ihan perseestä. Joo, mä loin tossa sitä. Niin se on pidä vaikka kädessä. Joo, Joo, mä en tiedä miten mä sekoan tästä. Vittu. Mun koiran nimi on Eemeli. Se on ton Katariina Lepänahon koiran. Se tekee siis videossa, että Arttu leikkii. Se video YouTubesta. Niin tää on sen veli. Se Arttu on tullut meiltä. Missä sun ihmiset? Tule tänne. Tule. Tässä on sun Arttun äiti. Hei. Tässä, kato nyt. Siinä. Tässä on sun Arttun isosisko. Reetta. Ihan sama. Tuolla häkissä. Se ei näyttäisi. Mut siellä on sen Arttun isä. Että niin. Joo vittu, no niin nyt loppu. Menee yli nää mun jutut. Juu. Mä oon hyvä läskeen. No vittuu. Joo, mä en tiedä, mulla on tylsää. Apua, mun ääni. Juu. Mutta